Hyvää torstai-iltapäivää taas kaikille. Tervetuloa HubSpot-webinaarin pariin. Tällä viikolla käydään taas muutama uusi asia HubSpotista, mitä on tullut viime aikoina, ja käydään läpi muutama perusjuttu. Tällä kertaa mennään vähän tuonne myynnin maailmaan, mitä siellä tehdään. Mä oon vähän poikkeuksellisessa tilassa tänään, ja mulla on vain yksi ruutu käytössä, niin tässä samalla koitan katsoa tätä esitystä ja HubSpotia ja sitten tätä webinaaria. Toivottavasti kaikki toimii hyvin. Mikäli on jotain ongelmia, niin huudelkaa vain sinne chattiin, niin katsotaan sitten sieltä vähän, tai tiedän sitten, että jotakin probleemia on. Mutta pidemmittä puheitta mennään itse asiaan. Tosiaan mun nimi on Juho Mattila, on Growth Technology Lead täällä Advanced B2B:llä. Tehdään strategista markkinointia ja HubSpot-konsultointia näin niin kuin pähkinänkuoressa. Siihen kahteen asiaan meillä tekeminen tällä Advancedllä jakaantuu. Mä itse olen HubSpotin kanssa teen töitä pääosan työajastani, olen tehnyt sitä viimeiset vuodet. Sitä ennen eri teknologioilla semmoisen 15 vuotta CRM:iä, verkkokauppoja, markkinoinnin automaatiota ja verkkosivuja. Eli pitkä kokemus jo tästä alasta. Olen HubSpotin todella ihastunut ja pidän sitä erittäin hyvänä alustana ja näiden webinaarien avulla yritän sitten levittää tätä ilosanomaa laajemmalle yleisölle. Tässä on aina jokaisen kerran agenda, eli agenda on suurin piirtein samanlainen joka kerta. Käydään läpi tuoreimpia HubSpot-ominaisuuksia ja uutisia. Nyt tämähän on toinen kerta, kun me tämä pidetään, eli viikoittain torstaisin kello 14. Jos viime viikolla missasitte, niin nauhoitus on myöskin saatavilla. Näissä ensimmäisissä webinaareissa, nyt kun me jo aiemmin näitä pidetty, niin käydään vähän tavallaan sanotaanko näin, että mitä on tullut viime aikoina HubSpotista uutta, semmoisia isompia, tärkeimpiä päivityksiä. Sitten kun saadaan tavallaan kirittyä vähän niin, että ollaan joka viikko ajan tasalla, niin sitten mennään pienempiin ominaisuuksiin ja katsotaan vielä tarkemmin läpi niitä. Mutta nyt meidän täytyy käydä näitä pääuudistuksia läpi, koska nyt niitä on tullut oikeasti isoja ja ne on tosi hyödyllisiä. Sitten syvennytään johonkin tiettyyn HubSpot-aiheeseen tai ominaisuuteen tarkemmin ja käydään sitä läpi. Tämä on suunnattu ennen kaikkea sellaisille, joille HubSpot ei ole vielä niin tuttu. Eli tässä osiossa käydään ihan perusasioita läpi siitä, miten joitakin tiettyjä asioita HubSpotilla tehdään. Joten jos on kiinnostunut vain uusimmista ominaisuuksista ja haluaa säästää aikaa, niin sen osion jälkeen voi hypätä vaikka toisiin hommiin tai hakea kupin kahvia ja kuunnella vaan toisella korvalla, jos tämmöiset sanotaanko perusasiat HubSpotissa on jo tuttuja. Sitten välillä aina kerrotaan jotain esimerkkejä projekteista. Toivotaan, että voidaan sillä tavalla tarjota inspiraatiota omaan tekemiseen, mitä on tehty. Ja lopuksi on erittäin sekalaisia HubSpot-kysymyksiä, joihin pyrin parhaani mukaan vastailemaan. Jos teillä on ihan mitä tahansa aivan yksityiskohtaisia ja triviaaleja tai toisinpäin laajoja ja monimutkaisia kysymyksiä, niin niitä voi lähettää, yritämme parhaan mukaan vastata. Tälle kerralle yritin poimia sellaisia kysymyksiä, että ne kaikki olisivat hyvin erilaisia ja vähän ehkä sanotaanko monimutkaisiakin osa niistä, niin pyrin niihin parhaani mukaan vastaamaan. Ja tässä on sitten vähän tämän koko syksyn agenda, eli nyt ollaan tosiaan toisessa kerrassa menossa. Tämän tavallaan se pääaihe on se, että miten HubSpot auttaa käytännön myyntityössä, mutta joka kerta sisältyy tämä tavallaan niin kuin uutuusosio myös, ja siinä käydään vähän eri juttuja läpi. Tästä puhutaan myynnistä vielä muutamalla kerralla, sitten mennään markkinointityökaluihin, ja sitten tuolla vähän ennen joulua syvennytään vielä siihen asiakaspalvelupuoleen HubSpotissa. Toivottavasti syksyn aikana on sitten käyty kaikki perusominaisuudet läpi, ja keväällä sitten uudet jutut sen jälkeen. HubSpotissa kyllä niin paljon tapahtuu, että ei varmasti tarvitse lopettaa näiden webinaarien pitoa vielä vuoden vaihteeseen. No niin, pidemmittä puheitta käydäänpäs näitä uusia ominaisuuksia läpi. Mä näytin tämän saman slaidin viime kerralla. Eli HubSpothan julkaisi Inboundissa aika paljon uusia ominaisuuksia, etenkin tähän myyntityökaluihin, sitten CRM-räätälöintiin ja tekoälyyn liittyen. Jos ette olleet viime kerralla mukana, silloin me katsottiin noita myyntityökaluihin tulleita uudistuksia, etenkin Prospecting Workspacea ja leadien hallintaa. Käykää katsomassa se sieltä, jos olette kiinnostunut. Se on oikeasti tosi hyvä uudistus. Tällä kerralla katsotaan tarkemmin näistä uutuuksista CRM:n kustomointia, koska se on aika merkittävä
merkittävä muutos ja siihen on tulossa vielä lisää toiminnallisuutta jatkossakin, mutta katsotaan nyt, että mitä tavallaan tällä hetkellä sillä pystyy tekemään. Aiemmin nämä perusobjektien näkymät, eli se miten vaikka kontaktit näkyy tai yritykset näkyy HubSpotissa, on ollut aika tämmöistä sanotaanko standardeja, että niitä ei ole aivan hirveästi pystynyt kustomoimaan, mutta nyt se on menossa siihen suuntaan, että voidaan räätälöidä niitä näkymiä tavallaan tästä enemmän huomattavasti siihen, mitä se on ollut aiemmin. Mä pikkasen alustan, ennen kuin katsotaan sieltä HubSpotista tätä kustomointia, eli niille, joille HubSpot on tuttu, niin tämä tämmöinen tavallaan CRM:n rakentaminen niin, että se palvelee mahdollisimman hyvin sitä sun omaa liiketoimintaa, sun omaa myyntiä ja markkinointia on kaikkein tärkein tehtävä siinä käyttöönotossa, ja kukaan yritys ei ole juuri samanlainen toisen kanssa, joten jokaiselle täytyy jonkunlaista räätälöintiä aina tehdä siihen. Se voi lähteä tämmöisistä yksinkertaisista asioista, eli määritetään yrityksille vaikka semmoisia tietokenttiä, joita vakiona ei ole, tai kontakteille semmoisia tietokenttiä, tai jotakin tietokenttien vakioarvoja, joita halutaan käyttää. Se on ihan tavallaan se niin kuin perus ensimmäinen steppi, että me lisätään niistä yrityksistä ja kontakteista semmoisia arvoja tai semmoisia tietokenttiä, mitä vakiona ei ole. Sitten jos tästä haluaa mennä pidemmälle, niin HubSpotissahan periaatteessa tietomalli on semmoinen, että siinä on objekteina yritykset, sitten kontaktit ja diilit, eli nämä tarjoukset, jotka on niin kuin pääobjekteja. Mutta sitten muutama vuosi tuli semmoinen toiminnallisuus, että pystyy lisäämään ihan mitä tahansa objekteja. Eli jos sanotaan, että olisi vaikka ravintoloitsija, jolla on useita ravintoloita ja haluaa näitä ravintoloita hallita HubSpotin avulla, niin voi luoda tämmöisen ravintola-objektin ja sillä tavalla lisätä uusia tai hallitaan niiden ravintoloiden tietoja HubSpotin avulla myöskin. Sitten tietenkin lisää linkittää niihin kaikki asiakkaat ja näin poispäin, jos haluaa ihan sillä tavalla tehdä. Jos hallinnoisi vaikka jotakin kiinteistöjä, niin kiinteistöt voi linkittää HubSpotiin ja sitten linkittää niihin yritykset, mitkä on missäkin kiinteistössä asiakkaana ja näin poispäin. Eli tämä custom objectit on tämmöinen tärkeä silloin, kun on semmoisia tietomalleja, jotka ei suoraan sovellu näihin muihin. Mutta sitten tästä niin tavallaan seuraava steppi on sitä, että me voidaan räätälöidä sitä näkymää, mikä näkyy käyttäjälle näissä perusobjekteissa tai myös näissä custom-objekteissa. Ja tämä ei ole aiemmin ollut mahdollista. Tämän HubSpot on mahdollistanut nyt vasta tässä syksyn aikana. Ja käydään sitä vähän läpi, miten se toimii. Mä jaan tuosta. Meillä on tämmöinen demo HubSpot-tili, jota näytin viimeksikin, niin katsotaan tämän avulla tätä. Ja siirrän tuolta vähän työkaluriviä eri paikkaan, että päästään siihen paremmin käsiksi. HubSpotissa hyvin monet ominaisuudet julkaistaan aluksi niin sanottuna beta-ominaisuuksina, eli ne ei ole automaattisesti käytössä. Jos haluaa ottaa itse näitä beta-ominaisuuksia käyttöön, niin se onnistuu täältä, eli menee sinne oman tilin alle, Product Updates, ja täällä on tämmöinen Early Access Beta. Täältä löytyy kaikki beta-ominaisuudet, joita voi ottaa käyttöön. Niitähän on täällä aika paljon. Ja tietenkin niitä niin kuin periaatteessa käytetään omalla vastuulla. Ne ei ole tuotantoversioita, ne on vielä betassa, mutta mun kokemuksen mukaan niin aika hyvin ne toimii. Jos ei ole mitään tavallaan niin kovin riskialtista, mitä niillä tekee, esimerkiksi tässä tapauksessa, kun me vähän kustomoidaan sitä objektinäkymää, niin tässä siihen ei juurikaan riskiä sisälly, niin suosittelen, että jos haluatte näitä uusia ominaisuuksia testata, niin rohkeasti otatte näitä beta-ominaisuuksia käyttöön. Tätä tosiaan pystyy itse hallitteen, ei tarvitse pyytää niiden aktivointia mistään asiakaspalvelusta tai muualta. Viimeksi me käytiin vähän tätä perusobjektirakennetta läpi, eli miten HubSpotissa tulee kontaktit, yritykset ja tarjoukset ja niin edelleen. Palatkaa sinne viimeiseen tai edelliseen webinaariin, jos tämä ei ole teille tuttu, mutta täältähän löytyy esimerkiksi yritykset tämmöisenä listana. Sitten jos me katsotaan täältä joku yritys, vaikka tästä Wolf Group, niin täältä näkyy Wolf Groupin perustiedot. Tämä tili, jota mä näytän, on tämmöinen HubSpotin meille luoma demotili, eli nämä ei ole mitään oikeita asiakaskontakteja eikä oikeita diilejä, joita täällä näkyy. Tämän tarkoitus on ihan vaan puhtaasti sitä varten, että voidaan HubSpotia demota ja näyttää, miten tämä toimii. Eli täällä mä näen kaikki perustiedot tästä yrityksestä. Tässä mä näen tämmöisen niin kuin yhteenvedon. Täältä mä näen kaikki aktiviteetit, mitä tällä yrityksellä tapahtuu. Täältä sen yhteishenkilöt ja täältä tarjoukset, joita sinne yritykselle auki
ja niin edelleen. Ja tämä näkymä on hyvin pitkään ollut niin aika vakio, että HubSpot jokin aika sitten toi tämän yhteenvetonäkymän tähän keskelle, ja se jo auttaa siihen, että saa tavallaan niin tämän näkymän, mutta nyt tätä päästään paljon enemmän vielä tarvittaessa kustomoimaan, jos haluaa tätä näkymää muuttaa. Jos te olette sen tilin pääkäyttäjä, tässä pitäisi heti näkyä tämmöinen nappi, Customize Tabs, jolla pääsee suoraan tänne asetuksiin hyppäämään, mistä tätä kustomointia voi sitten tehdä. Näitähän on voinut jo aiemmin tuonne vasempaan sivupalkkiin määrittää, mitä tietoja siellä näkyy, ja myöskin tänne oikeaan sivupalkkiin. Mutta nyt uutena tulee tämä, että voi tätä keskimmäistä palkkia myöskin muokata. Ja tämä tuo kyllä niin kuin, hyviä ominaisuuksia, joita voi ottaa käyttöön. Nyt jos me katsotaan tätä Wolf Groupia, mikä tässä on, niin mä voisin esimerkiksi haluta nähdä jotakin raporttia tästä yrityksestä. Esimerkiksi vaikka sillä tavalla, että nyt kun mä näen täällä, että täällä on aika monta diiliä, niin tästä on kyllä aika vaikea saada semmoista kokonaisnäkymää, että no mitä täällä nyt oikein niin kuin tapahtuu. Mä näen, että täällä on jotakin diilejä hävitty, joitakin on vielä auki ja niin edelleen. Mutta tästä pitäisi vähän ruveta niin yhteenlaskua tekemään, että mä näkisin, mikä tämä yrityksen tila on niin kokonaisuudessaan, jos mä oikeasti haluaisin sitä oppia. Niin nythän olisi kätevä, jos tässä olisi sellainen raportti, josta mä näkisin tästä keskeltä, että minkä verran on diilejä auki esimerkiksi eri tavallaan tilassa tälle yritykselle. No tehdään semmoinen kustomointiraportti tähän keskelle. Eli mä avaan täältä niin, että tästä tulee oletusnäkymän mukainen. Ja nyt te näette, että tässä on sama Overview ja Activities tab, jotka oli siellä kortillakin. Mä voin itse asiassa näitäkin kustomoida, mitä tässä näkyy. Eli voin poistaa, että mitä näkyy tässä, tai muokata, mitä näkyy tässä Data Highlights-kentässä. Jos mä haluan nähdä jotakin muuta kuin mitä siihen oletuksena tulee, mä pystyn niitä muokkaamaan. Voin siirrellä näiden järjestystä eri tavalla, muokata, jos haluan muuttaa niiden järjestystä. Ja voin muutenkin lisätä tähän uusia kortteja tähänkin näkyvään, mitä tässä on. Mutta sitten mä voin lisätä kokonaan uusia näitä tabeja. Ja tämä on nyt se uusi ominaisuus, eli tähän tarvitsen beetan, mikä pitää aktivoida. Eli jos mä haluaisin vaikka lisätä jotain raportteja tästä yrityksestä suoraan tähän kortille. Tehdään vaikka semmoinen, mä oon tehnyt semmoisen raportin valmiiksi, joka hakee kaikkien yrityksen kaikki tarjoukset, eli näytetään sitä tuolta raportoinnista nopeasti, niin näette mikä se perusraportti on. Mennään tonne. Eli mä oon tehnyt tämmöisen hyvin simppelin raportin, jossa näkyy kaikki diilit kaikissa eri vaiheissa, mutta tämä on tietenkin niin kuin kaikkien yrityksien osalta. Tämä on sen koko mun myyntidata. No nyt jos mulla on paljon myyntiä samoille asiakkaille, niin voisi olla erittäin hyvä, että mä jokaisen yrityksen alla näkisin, että mitä diilejä niille on eri näissä tarjousprosessin vaiheissa. Niin tehdään nyt semmoinen raportti tuonne jokaisen yrityksen alle. Eli mä menen tuosta, että add cards, ja sitten luon täältä kokonaan uuden kortin, mitä aiemmin ei ole tehty, ja luon tämmöisen report cardin sinne. No, tämä on periaatteessa hyvin yksinkertaista tämän luominen tästä, kun sitä tehdään. Näille voi antaa jonkun nimeen. Mä nyt laitan tämän deals in different stages. Ja annetaan sille vaikka sama sisäinen nimi, joka tuossa näkyy. Sitten täältä vaan valitaan, että mistä raportista haluaa tehdä sen. Valitaan sama deals per stages, joka meillä oli tuolla äskenkin. Nyt se tänne ilmestyy. Sitten laitetaan save and exit. Ja nyt jos me palataan tänne Wolf Groupille, jota me aiemmin tuossa katsottiin, niin nyt tänne on ilmestynyt tämmöinen Reports-tabi uusi. Ja nyt mä sitten täältä näen tämän yrityksen kaupat näissä diilin eri vaiheissa. No katsotaan, kun se saa sen ladattua sinne. Eli mä näen, että mä oon näin paljon hävinnyt sinne, 16 000, mutta on myöskin jotakin voittanut ja jotakin on myöskin auki. Eli tästähän on paljon helpompi nähdä, että mikä tämän yrityksen merkitys meidän liiketoiminnalle on, mikä niiden myynti on, kuin se, että mä täältä rupeisin näitä ynnäille, että minkälaisia diilejä täällä nyt oikein onkaan. Jos mä menen nyt katsoa jotakin toista yritystä, niin siellä tietenkin näkyy sitten vastaavasti sen yrityksen myynnit. Otetaan täältä joku semmoinen, jolla on myyntejä, toivotaan, että vaikka tuolla on näin sattumanvaraisesti. Joo, täällä oli vielä enemmän, täällä oli 12 diiliä yhteensä, niin täällä näkyy sitten sen yrityksen diilit, mitä tälle yritykselle on tällä hetkellä menossa, ja myöskin, että mitä on saatu myytyä aiemmin, eli näkyy, että täällä on paljon enemmän tavallaan potentiaalia nyt tällä yrityksellä näin.
Varsinkin jos tavallaan teidän tehtävä ei ole just yksittäistä asiakasta hoitaa, vaan sieltä seurata, että miten eri asiakkuudet kehittyy tai näin, niin tämä on niin erittäin hyvä ominaisuus siihen, että pystyy tavallaan luomaan näitä yrityskohtaisia raportteja tänne jokaisen yrityksen alle. Tästä näkee paljon helpommin, kun se tästä rupeaa ynnäilemään, mitä tällä yrityksellä oikeasti tapahtuu. Ja näitähän voi lisätä niin paljon kuin haluaa, kaikenlaisia näitä raportteja, kaikenlaisia näitä tabeja, että periaatteessa ihan kaikesta siitä datasta, mitä HubSpotiin on tallentanut, niin pystyy luomaan lisää näitä näkymiä, lisää näitä välilehtiä, voi olla lisää näitä kortteja. Ne voi olla joko tämmöisiä tekstimuotoisia, ne voi olla raportteja, ja sitten täällä on myöskin muita vaihtoehtoja. Voi lisätä näitä, jos on erityyppisiä kumppaneita, niin niitä jotakin tämmöisiä tiettyjä niin kuin yrityspropertyjä, jos haluaa näyttää. Tehdäänpäs tämmöinen vaikka tänne esimerkiksi, niin otetaan täältä vaikka, että meitä kiinnostaisi kaikki nämä liikenteen lähteet, mistä se yritys on alun perin tavoitettu, niin ne voitaisiin lisätä tänne niin, että ne tulee näkyviin, jos niistä on kiinnostunut. Niitä on vielä muutama tänne, niin laitetaan ne kaikki, niin nähdään sitten, miten ne tulee. Toivottavasti tällä yrityksellä on jotkut liikenteen lähteet tai jollakin talletettuna, niin saadaan sitten hyvin näkyviin. Noin. Klikataan siihen Save and Exit. Nyt me taidettiin unohtaa lisätä sitä sinne näkymään vielä, vai tulikohan se sinne? Katsotaanpa, miten kävi. Joo, taisin unohtaa lisätä se sinne näkymään, niin käydään vielä lisäämässä se tänne raporttinäkymään tuolta. Noin. Ja nyt mä saan sitten tähän toisen ikkunan tänne näkyviin, tai voisin lisätä sen tänne uuteen välilehteen. Eli jos haluaa kiinnostunut siitä, mitä kautta se yritys on tavoitettu, niin se paljon helpommin selviää näistä, kun täältä rupeaisi rullaamaan tai menisi tuolta kaikista propertyistä etsimään. Eli jos teillä on semmoista tietoa yrityksistä, joita haluatte nähdä, niin tämä on niin kuin erittäin hyvä ominaisuus, että pystyy tätä yritys- tai kontaktinäkymää kustomoimaan semmoiseksi kun haluaa. Hyvä. Tämä siis oli tämmöinen päänosto uusista ominaisuuksista. Sen verran nyt voi paljastaa, että ensi viikolla sitten katsotaan näitä AI-ominaisuuksia, mitä HubSpot on tuonut, niin sitten on saatu kaikki nämä tärkeimmät inboundista tulleet muutokset käytyä läpi, ja mennään sitten vähän enemmän tämmöisiin viikoittaisiin päivityksiin sen jälkeen. Okei, sitten HubSpotin perusteissa tälle kertaa oli niiden myyntityökalujen käyttöönotto, tai se, että miten ne tavallaan, niin kuin, mitä myyntityökalujen avulla pystyy sitä perusmyyntityötä helpottaa. Ja nämä on tavallaan suunnattu nimenomaan semmoiselle henkilölle, jotka tekee sitä käytännön myyntityötä, jotka on yrityksiin yhteydessä, joiden tavoitteena on saada uusia asiakkuuksia ja edelleen hoitaa niitä asiakkuussuhteita. Sitten me katsotaan myyntiprosessin johtamista erikseen ja myynnin raportointia erikseen, eli lähdetään tavallaan siitä ruohonjuuritasolta liikkeelle, että jos minä olen henkilö, joka haluan tehdä myyntityötä mahdollisimman tehokkaasti, niin mitä HubSpot suoraan tarjoaa minulle. Mä oon tähän listannut nämä pääjutut, mä näytän ne tuolta käytännössäkin läpi, mutta nämä vähän tämmöisenä muistilistana tähän aluksi, mitä kaikkea HubSpot tekee. No lähtökohta on se, että kaikkien myyjien tulisi yhdistää omaa sähköpostinsa, omaa kalenteri ja omaa puhelimensa HubSpottiin. Ja tämä on niin sitä varten, että se tekee aktiviteettien träkkäämistä automaattista sen jälkeen. Eli aina kun sä lähetät sähköpostin asiakkaalle, vaikka sä käytät Outlookia tai Gmailia, kun sä sen lähetät, niin sä voit laittaa sinne hyvin yksinkertaisen täpään, että tämä sähköposti tallennetaan myös HubSpottiin. Sitten se tulee näkyviin HubSpottia, ja sulle kertyy myyjänä aktiviteetti, että sä oot nyt lähettänyt sähköpostin. Samoin, jos sä soitat puhelimella ja käytät joko HubSpotin mobiiliapplikaatiota puhelimessa tai soitat suoraan sen CRM kautta, niin se puhelu tallentuu myöskin sinne. Ja taas on kirjattuna aktiviteetti, jonka sä oot tehnyt, niin sinne CRMään, eikä tarvi erikseen niin kuin kirjata puheluita, mitä on mihinkin yritykseen soittanut, vaan nämä aktiviteetit saadaan talletettua automaattisesti. No sitten kalenteri kannattaa yhdistää HubSpotiin, jotta pystyy asiakkaille tavallaan antamaan aikoja, jotka on valmiita, niin kuin vapaita, ja he pystyy suoraan niin kuin
puukkaamaan niitä. Katsotaan sitä tuossa online-palaverikohdassa tarkemmin, mutta sieltä näkee sitten suoraan, että mitkä ajat on kalenterissa vapaana. Ja myöskin, että paljonko ihmisellä on tapaamisia, eli ei tarvitse niitäkään jälleen etukäteen tai erikseen kirjata, vaan ne kirjautuu sinne automaattisesti, kun normaalisti työkalua käyttää ilman niin suurempia manuaalisia kommervenkkejä. No prospektointinäkymää me katsottiin viime kerralla, siihen ei mennä tällä kertaa tarkemmin, mutta se on olennainen osa tätä myyntityötä, varsinkin sen myyntiprosessin alkuvaiheessa, niin suosittelen, että palaatte siihen edelliseen webinaariin, jos sitä et ole vielä katsoneet. No sitten, kun ihmiset varaa teiltä tapaamisia tai te niitä sovitte, niin niihin tapaamiskutsuihin saa suoraan laitettua online-palaveri-linkit Teamsiin ja Google Meetiin. Ei tarvitse niitä siis lähettää erikseen, eikä tavallaan erikseen niitä linkkejä, että tästä sitten pääset mukaan, vaan kun sen palaverin saa sovittua asiakkaan kanssa, tai jos asiakas varaa sen itse, niin sinne tulee suoraan toi Google Meet tai Teams-linkki mukaan, josta sitten pystyy liittymään. Ja sitten tietenkin HubSpotin etu on se, että pystytään hyödyntämään eri viestikanavia ja vähän eri tekniikoita, miten ne viestit rakennetaan, eli sieltä pystyy lähettämään suoraan sähköpostia. Jos on käytössä LinkedIn Sales Navigator, pystyy lähettämään myös LinkedIn e-mailia suoraan HubSpotista, eli samasta paikasta useampia eri työkaluja. Jos on WhatsApp-tili yrityksellä käytössä, niin pystyy niitä myös lähettämään, niitä WhatsApp-viestejä. No, se on ehkä vähän tämmöinen henkilökohtaisempi, sitä voi testata, jos haluaa, mutta sähköpostit ja LinkedIn on kyllä niin ne päätyökalut, joita sieltä pystyy käyttämään. Ja tietenkin sitten puhelin myöskin. Hyvä, katsotaan näitä myöskin sieltä HubSpotista vähän käytännössä, että miten ne siellä toimii. Eli nyt jos mä olisin tässä myyntityötä tekevä henkilö, niin mä tietenkin sen päivittäisen tekeminen sinne aloittaisin täältä prospektointinäkymästä. En mene tänne sen tarkemmin, koska me käytiin tämä viime kerralla läpi, mutta täältä mä näkisin kaikki ne tehtävät, kaikki ne kontaktit, kaikki ne tavallaan niin taskit, mitä mun pitäisi edistää. Mutta sitten kun mä oon löytänyt tänne oikeanlaisia kontakteja ja haluan niihin olla yhteydessä, vaikka tähän Erni Kovacekiin, joka täältä meidän demo CRM:stä löytyy. Tässä mä näen kaikki ne tapahtumat, mitä Erni osalta on tapahtunut, kaikki ne tiedot, mitä hänestä on, jos hänellä on jotakin diiliä tai muuta, niin kuin täällä on, niin kaikki ne löytyy täältä näin. No jos mä haluan lähettää Ernille sähköposti, niin mä voin klikata tuosta suoraan, lähetä sähköposti ja ruveta tähän sitä kirjoittaa, eli mun ei tarvitse mennä omaa sähköpostiin sen enempää, vaan mä voin hoitaa sen kokonaan niin täältä näin. Tässä viesti, jonka lupasin. Ja tämä tietenkin tallettuu tänne HubSpottiin ja se myöskin näkyy niin omassa sähköpostissa lähetettyinä, eli se sähköpostitili on sillä lailla yhdistetty, että asiakkaalle ei ole niin mitään eroa, lähetetäänkö se täältä omalta tililtä vai täältä HubSpotista. Tällä meidän demotilillä on tämä Powered by HubSpot-logo, no tätä ei tarvitse oikeasti olla omalla tilillä, sen saa sieltä pois, mutta täällä meidän demotilillä se on jätetty. Asiakas tai vastaanottaja ei näe mitään eroa sen suhteen, onko se lähetetty täältä HubSpotista vai sieltä omasta sähköpostista. No tietenkin niin HubSpotin etu on se, että me voidaan luoda esimerkiksi tämmöisiä viestipohjia. Niin jos tämä on ensimmäinen viesti, jonka mä tälle Ernille lähettäisin, niin mä voin ladata täältä tämmöisen viestipohjan. Se osaa suoraan poimia asiakkaan etunimen siihen oikein, osaa suoraan tietenkin tuoda kaikkea, mitä mä oon laittanut sinne viestipohjaan, niin tuoda tähän näin. Eli mun ei tarvitse niin aina ruveta alusta kirjoittaa sitä viestiä tai etsiä jotakin vanhaa viestiä ja copy-pastella sitä tai jossakin Google Docsissa tai Wordissä pitää näitä viestipohjia, joita mä lähettelen, vaan mä pystyn tuolta templateista automaattisesti sen hakemaan ja sillä tavalla tuomaan sen viestin tähän. Jos on sitten semmoisia vakiotekstipätkiä, joita käyttää, niin niitä voi tuoda tämmöisiä snippettien avulla, eli mä voin tehdä niin kuin lyhyempiä tekstipätkiä. Eli jos mä haluaisin vaan johonkin kohtaan tänne laittaa oman esittelyni, eli nyt kun sitä ei ollut tuossa kohti ja mä tykkäisin tosta enemmän, niin mä voin tänne vaan laittaa tämmöisen tai oikotie, jonka mä oon kirjoittanut, ja sitten se osaa tuonne laittaa oikein tavallaan tekstipätkän suoraan. Eli varsinkin jos tavallaan ottaa paljon kontaktia sähköpostilla tai sillä kontaktoi paljon, niin tällä on kyllä nopeampi hoitaa tämmöisiä tavallaan toistuvia viestejä kuin sieltä sähköpostista suoraan. Ja tosiaan asiakkaalle se käyttökokemus on ihan samanlainen. Ja nyt kun mä käytän sitä täältä kaikki, niin se tallentuu aktiviteeteiksi, niin että jos niitä yrityksissä mitataan, niin mä sitten näkyy, että paljonko mä viestejä oikeasti olen laittanut ja keneille. Samoin mä voin täältä soittaa, eli jos on yhdistänyt omaa puhelimensa tänne, mä pystyisin suoraan täältä soittaa
Earnille täältä HubSpotin kautta, ja sitten niin tähän ottaa muistiinpanot samalla ja tallentaa tänne, että se on tänne tallentunut. No, Earnilla on tämmöinen esimerkkipuhelinnumero, joka ei toimi, mutta tästä pystyy suoraan asiakkaalle soittamaan ja sitten kuulokkeet mikrofoni päässä puhumaan, niin että asiakas ei sitä oikeasti huomaa. Tuo on mun oikea puhelinnumero tuolla. Se näyttää asiakkaalle siltä, niin kuin mä soittaisin omasta puhelimesta. Siihen ei ole mitään eroa. Siitä on se hyöty, että se tallentuu sitten tänne HubSpottiin ja täältä näkee, että sille henkilölle on soitettu ja taas saadaan aktiviteetti kirjattua ja tietenkin automaattisesti myöskin muistiinpanot, jos niitä haluaa viedä eteenpäin. No sitten jos päästään asiakkaan kanssa keskustelussa siihen tilaan, että haluttaisiin sopia palaveri, niin se on joskus vähän työlästä sähköpostilla lähetellä niitä aikoja, mikä itse kenellekin sopii, niin tänne voi luoda tämmöisen omaan kalenterin HubSpottiin, niin että asiakas voi laittaa tämän linkin ja asiakas voi itse varata semmoisen ajan, mikä hänelle sopii. Silloin ei tarvitse käydä sitä läpi, että mikä olisi niin hyvä aika, mikä sopisi, vaan pystyy itse täältä määrittelemään, että minkälaisella aikaväleillä haluaa, että niitä palavereita voi varata, ja sitten niin asiakas voi niistä valita sopivan ajan. Kaikki nämä ajat voi niin rajata, että milloin on varattavissa. Mä oon tänne laittanut ilta-ajat nyt, mutta tietenkin jos tekee lähtökohtaisesti toimistoaikana, niin voi laittaa, että 8-16 voi valita palaverit. Jos on yhdistänyt kalenteri, se osaa oikeasti näyttää vain ne, jotka kalenterista ei ole vielä puukattuna, ja voi laittaa eri mittaisia palavereita, mitä asiakas voi varata. Ja tosiaan tästä, kun sen varauksen tekee, niin täältä sitten suoraan tulee online meetingin linkki, jos käyttää Teamsia tai Google Meetia, ja sitten se tulee sun omaan kalenteriin myöskin, eli ei tarvitse mitään tehdä sille sen enempää. Helpottaa niin kuin huomattavasti tätä palavereiden tekemistä. Nämä on ihan niin ne perustyökalut, jotka pitäisi ottaa käyttöön. Nämä kuuluu HubSpotin ilmaiseen versioon, eli jos haluaa ruveta sitä tekemään, että haluaa sähköpostia lähettää ja niitä aktiviteetteja ruveta kirjaamaan, niin ei tarvitse kovin korkealle sitoutua, voi sillä ilmaisella CRM:llä aloittaa. No siinä on se huono puoli, että sinne tulee niitä HubSpotin logoja niihin viestiin näkyviin, mutta sitten jos on starter, joka maksaa joitakin kymppejä kuussa, niin niistä pääsee jo sillä eroon. Eli jos ei ole mitään tämmöistä järjestelmää vielä käytössä myyntityöavuksi, niin suosittelen, että testaa HubSpotia ja lähtee sillä liikkeelle. Jos haluatte tarkemman esittelyn näistä ominaisuuksista ihan yksityiskohtaisesti, niin mielelläni semmoisen annan. Minuun vaan yhteyttä joko sähköpostilla tai vaikka LinkedInin välityksellä. Mutta tässä tosiaan on nämä perustyökalut, mitä jokaisen pitäisi ottaa käyttöön, jotka sitä myyntityötä auttaa niin kuin huomattavasti ja sen sujuvoittamista ja ennen kaikkea niiden aktiviteettien tallentamista. Sehän on niin kuin huono tilanne, jos oikeasti aktiivisesti tekee töitä, mutta se ei sitten niin kuin näy missään ja sitten ajatellaan, että se ihminen ei ole ollut ollenkaan aktiivinen, vaikka todellisuudessa näin olisikin ollut. Okei, katsotaan, onko tullut jotain kysymyksiä täällä webinaarin aikana ja poimitaan nekin täältä mukaan. Eli tosiaan voi esittää ihan mitä tahansa kysymyksiä minulle. Mä poimin aina mielenkiintoisimpia tänne ja yritän niihin vastata. Nämä on hyvin sekalaisia, niin kuin aluksikin sanoin, niin otin selkeästi tämmöisiä spesifisempiä ja sitten tämmöisiä laajempia, ja koitan vastailla vähän kumpiinkin. Okei, voiko yritykselle määrittää pääyhteyshenkilön? No lyhyt vastaus on se, että voi. Eli tämä liittyy semmoisen kontekstiin, että on iso yritys, jolla on paljon asiakkaita, ja on vielä paljon niillä asiakkailla yhteyshenkilöitä. Ja silloin haluttiin, että jos lähetetään joku viesti jostakin yrityksen toiminnasta, niin se menisi vain niille pääyhteyshenkilöille. Niin jokaiselle henkilölle voi laittaa tämmöisen, sanotaan HubSpotissa hienosti association labelin, eli tavallaan semmoisen labelin, että mikä on tämän henkilön rooli siinä yrityksessä, tai mikä on ikään kuin sen yhteys siihen yritykseen, ja silloin jos jokaiselle yritykselle määrittää tämmöisen pääyhteyshenkilön, niin sitten pystyy kohdistamaan viestejäkin vain niille, eli tämä onnistuu kyllä niin kuin ihan hyvin, ja täytyy niin kuin silleen tehdä semmoinen ero, että tämä taas ei ole semmoinen tietokenttä tai niin kuin, miten sitä tuossa on niin kuin titteli, vaan tämä on ihan semmoinen niin kuin yhteys siihen yritykseen. Ja tällöin niin kuin sama henkilö voi olla useammassakin yrityksessä vaikka näin, jos sen haluaa tehdä sillä tavalla. Voiko HubSpotin avulla hoitaa sopimuksen allekirjoituksen? Eli tämä liittyy semmoiseen
tapauksen, kun yritys halusi mahdollisimman paljon myyntiprosessistaan tuoda HubSpotin alle, eli halusi luopua erillisestä tämmöisestä allekirjoitus niin kuin työkalusta. Ja tähän lyhyt vastaus on se, että onnistuu, eli HubSpotilla pystyy ottaan pystyy niin kuin keräämään allekirjoituksen siltä henkilöltä myös. Mutta tähän liittyy vähän semmoisia, sanotaanko reunaehtoja tai poikkeuksia, että riippuu minkälainen tunnistautuminen esimerkiksi siltä asiakkaalta halutaan, että jos halutaan käyttää vahvaa tunnistautumista, niin sitten ei onnistu, mutta jos haluaa käyttää, jos riittää ihan tämmöinen tavallaan niin kuin sähköpostikuittaus ja vähän tämmöisen, miten se nyt sanoisi, online-allekirjoituksen tyyppinen tapahtuma, niin sitten onnistuu kyllä. Jos tätä miettiä haluaa nähdä käytännössä, niin mielelläni näytän, miten se toimii. Meillä on asiakkaita, jotka tätä käyttää, ja se toimii kyllä semmoisiin perustapauksiin ihan hyvin, että jos on mahdollista, niin suosittelen kyllä, että sitä myyntiprosessia hyvin pitkälle hoitaa HubSpotissa, koska se vie kaikki semmoiset ongelmat pois, että pitää siirtää tietoja järjestelmästä toiseen ja manuaalisesti lähetellä muuta ja näin, niin tätä kyllä suosittelen. Tämmöinenkin kysymys tuli, että mikä HubSpotilla ei onnistu. No näitä tietenkin on periaatteessa paljonkin asioita, joita HubSpotilla ei onnistu, mutta ehkä niin yleisemmin mikä voi tulla vastaan on semmoinen, että jos haluaa tallentaa jotakin tämmöistä vaikka trendidataa HubSpottiin, että jos me kerättäisiin asiakkaalta vaikka asiakastyytyväisyyttä, ja joka kuukausi kysyttäisiin sitä tyytyväisyyttä ja siitä tulisi eri numero joka kuukausi, niin tätä ei voi tallentaa suoraan johonkin muuttujaan, johonkin tämmöiseen asiakastyytyväisyys, koska silloin se tietenkin ylikirjoittaa aina se edellisen arvon, ja jos meidän pitäisi nähdä tämmöistä trendidataa, niin se ei sitten tämmöisestä niinkö onnistu, jos se tavallaan aina ylikirjoitetaan se edellinen arvo. Niin tämmöisen trendidatan tuominen HubSpotiin on niin jossain määrin hankalaa, että se ei suoraan sen perustietomalin avulla onnistu. Sitten pitää käyttää näitä custom objecteja tai jotain muuta tapaa, eli tietomalli on niin lähtökohtaisesti tämmöinen flatti, että aina niin uusin arvo ylikirjoittaa sen vanhan, että jos on jotakin tämmöistä trendidataa, mitä haluaa HubSpotiin tuoda tai näyttää, niin siihen pitää miettiä vähän niin kuin poikkeavia ratkaisuja. Sitäkin pystyy kyllä tekemään, mutta se ei ole ihan suoraviivasta. Sitten oli tämmöinen kysymys, mikä on paras tapa näyttää markkinointidataa myyjille, jotka käyttävät Salesforcea. Eli tässä oli semmoinen tilanne, että yrityksellä on Salesforce käytössä myynnille ja HubSpot käytössä markkinoinnille. Tämä on aika yleinen kombinaatio. Jos halutaan myynnissä käyttää Salesforcea, voi olla, että HubSpotin markkinointityökalut kuitenkin miellyttää enemmän kuin vaikka Pardotin, niin silloin ne on hyvä ottaa tällä tavalla yhdessä käyttöön. Ja tietenkin kun tehdään markkinointia kontakteille, niin myyjille olisi hyödyllistä tietää, että mitä markkinointiaktiviteetteja on tehty. Ja tällöin voi sinne Salesforceen ottaa käyttöön semmoisen HubSpot-ikkunan, niin että aina kun menee jollekin liidille tai kontaktille tai yrityksellekin siellä Salesforcessa, niin näkee suoraan sieltä Salesforcesta, että mitä HubSpotissa on tehty tälle yritykselle tai tälle kontaktille. Näkee esimerkiksi, mitä markkinointiviestejä ne on saanut, jos ne on käynyt jollakin verkkosivuilla tai johonkin muihin markkinointiaktiviteetteihin reagoinut, niin näkee suoraan sieltä Salesforcesta, eli myyjille ei välttämättä ole sit tarvitse niin erikseen HubSpotia kouluttaa ja niin, että sieltä pitäisi mennä katsomaan tietoja, vaan pystyy katsoa suoraan sieltä Salesforcesta. Tämä tämmöisen ikkunan lisääminen on selkeästi helpoin tapa, paljon helpompaa kuin se, että tietoja yritetään synkata johonkin Salesforcen kenttään, niin tätä kyllä suosittelen lähtökohtaisesti. No sitten vielä, voiko sama HubSpot-tili alla hallita useita brändejä? Kyllä voi, mutta siihen kannattaisi kyllä käyttää semmoista lisäosaa kuin Business Units, joka niin kuin mahdollistaa sen, että kun asiakkaalle viestii eri brändeillä ja eri ulkoasuilla, niin mistään ei käy ilmi, että ne on jotenkin liittyneet toisiinsa ne brändit. Et jos on vaikka tämmöinen, niin kuin sanotaanko, konserni, jolla on useita yrityksiä, jotka on niin kuin kaikki eri brändin alla omina yhtiöinä, mutta halutaan käyttää samaa HubSpot-tiliä, koska halutaan se asiakasdataa samaan paikkaan, niin silloin voidaan käyttää näitä business unitteja, niin että esimerkiksi jos Advanced P2P olisi yksi näistä yrityksistä, niin asiakas näkee vain nämä, kun hän saa meiltä vaikka sähköposti, niin näkee ainoastaan siihen liittyvät tilaukset ja kaikki muut ei pysty näkemään ollenkaan, että mitään muita brändejä tänne liittyy. Ja sitten jos olisi joku toinen yritys sen samaa HubSpotin alla, niin tällä business unitilla pystytään rajaamaan, että vain niin tavallaan tämän yhden brändin, tai voidaan niin rajata sen yhden brändin tekemiset sinne samaan business unitin alle, ja ne ei silloin sekoitu toisiinsa sille asiakkaalle päin. Myöskin käyttöoikeuksia voidaan hallita näiden
tai näiden business unittien kautta, niin että jos on jotain, mitä pitää pystyä tekemään joidenkin käyttäjien vaan sen toisen brändin avulla, niin pystytään sitäkin rajaamaan. Mielelläni otan kysymyksiä vastaan, jos teillä niitä on, ja niitä voi lähettää mulle suoraan tai tässä webinaarissa laittaa tänne chattiin myös. Hyvä, on luvannut, että nämä olisi semmoiset 30-40 minuuttia, ja nyt on mennyt 35 minuuttia, ollaan ihan hyvin aikataulussa. Kiitoksia kaikille, jotka tähän osallistuitte. Webinaari jälleen ensi viikolla kello 14, ja silloin käydään läpi vähän syvemmin vielä niitä myyntityökaluja. Nyt oli perustyökalut tänään, ja sitten mennään sinne tavallaan niin vielä syvemmälle, että miten voi oikeasti ottaa tehot irti automaatioiden ja muiden avulla myöskin myyntityöstä HubSpotista. Kiitos kaikille, kun olitte mukana. Tästä tulee myöskin tallenne saataville ja ensi viikolla samaan aikaan taas uudestaan. Mukavaa viikon jatkoa kaikille.